Se olisi tänään sitten maalaushommia. Tää ruoste ja muuni on muuttunut kyllä tämmöiseksi. Tää näyttää märältä, mutta tää on ihan tämmönen kuiva. Sitten mulla rupesi huolettaa tää kotelon sisäpuoli, koska sinne ei päässyt käsiksi, niin mä kävin hakemaan tämmöstä kotelon suoja-ainetta. En tiedä tekeekö tällä mitään, mutta onpahan jotakin myrkkyä siellä sisällä. Tuo pitäisi puskea tonne. Mä teippasin täältä vähän näitä ylimääräisiä, niin pystyy tuolta keskeltä puskea tänne päin, täältä tänne päin, niin yltää joka paikkaan, eikä se mene sinne, minne ei haluaisi. Kaipa tää on tarkoitus tehdä vaan näin. Tuosta vaan tuonne ja... Noin. Oho, nyt vähän ruiskahti. Se on tosiaan ihan tälleen kunnon nestemäistä tää litku. Toivottavasti tää ei haittaa sitä oikean maalin tarttumista. Olisi tietenkin tämän voinut ampua ihan viimeisenä. Ensin olisi laittanut ne maalit pintaan ja sitten vasta tän kotelon suoja. No myöhäistä nyt enää miettiä, tietääpähän ensi kerralla. Eli tehdä jotakin kuitenkin fiksusti. Voisi nimittäin tältä auton alta tätä pohjaa hipasta sen verran, että se on kohtuu tasainen, kun se kuitenkin kärähtää sitten yläpuolelta. Niin hipastaan nyt ensin tuota vähän se. Ja suurimman osa ajasta tämä koko autoremontti niin on pelkkää siivoamista. Ja no joo, tää käsijarruhan se olisi kannattanut irrottaa, niin saisi sinnekin alle maalia. Ei nyt mikään älyttömän pahaa pikkusen pintaruostetta, mutta sehän jääpi sinne muhimaan, jos siihen löpi maalit pintaan. Se mahtaisi olla kaikkein nopea ja tehokkain pyyhkäistä vaan sillä rautaharjalla. Nyt ei oo ruostetta eikä irtopaskaa. Sitten vaan pyyhitään vielä kaikki irtopöly pois. Loput sitten mitä jääpi, niin muuttuu osaksi lattiaa. Tuosta Oulun autoveristorelta sai käteviä tämmösiä sekoitusastioita. Täällä on suoraan asteikko, että 4 sue yhteen, niin ei tarvitse turhaan miettiä, että miten sekoittelee. Ja tämähän on siis nimenomaan laivaepoksia, niin tämä luulisi kestävän pösön lattiassakin. Epoksilla voisi kyllä vettää koko autotallin lattiakin jossain vaiheessa. Kätevä purnukka. No niin, maalinsekoitusvinkki. Ota joku tämmönen turhake metallinpala tai mikä tahansa tankokeppi. Sitten siihen voidaan lyödä pari nippusidettä kiinni. Katkaistaan nää tälleen sopivalle mitalle, eli ne on apatjarilla tommoset pikkutyngät. Näin saatiin tehtyä oma tämmönen sekoitusvispilä. Sitten lähdetään pensselöimään. Tää on tämmöstä ihanan paksua tavaraa, ei tarvinnut ohentaa kun ei ammuta ruiskulla. Nämä on varmaan surkeimpia pensseleitä ikinä. Näissä on niin lyhkäinen tää varsi, että se painaa koko ajan tänne kämmeneen. Ja kun tässä suttii, niin se tekee tuoda semmosen kipiän kohan. Ei oo pösössä ollut näin kova lattia sitten niinku vuosikymmeniä. Muistin ottaa tämän käsijarrukahvankin. Ai että. Nyt pitää vielä laittaa anslutti tulille ja talli kuumaksi. Ja vaikka kuinka sitä maalaa varovasti, niin silti sitä on kyynärpäitä myöten maalissa.